Mikä idea Tavantilla on tommonen ihme Toyota? Se tulee valittaa meille. Mulla on kuva päällä. Hyvä. Tämä sovetti tulee valittaa. Häh? Muistakaa noudattaa liikennettä. Totta kai. Sitten tuonne Harjullehan käyttäytyi tietämättä sinne vaan sinne. Juu. Juu. Hyvä työpäivä jatkoa. Joo. Että pitää noudattaa liikennesääntöjä. Mä oon ihan samaa mieltä. Kun mä asun tuolla päässä, niin mä en tykkää siitä, että te päristelette mun ikkunoiden alla tuolla. Mä oon täällä ihan ensimmäistä kertaa, en mä täällä ennen ole käynyt. Kaikki on aina ensimmäistä kertaa, kun mä tuun sanomaan. Justiin näin. Ja kukaan ei oo koskaan mitään roskannut. Ja tää ei oo meidän roski. Kevät alkaa näköjään taas, niin tänne alkaa niinku tulee. Mutta mä en tiedä sitten, ei mulla varmaan vaihtoehtoa. Tästä tonne päin saatte mun puolesta päristellä tästä risteyksestä tonne päin vaikka kuinka, mutta mielellään tästä tonne päin ei missään nimessä katso, kun mä asun tosiaan tuolla päässä ja ette tekään varmaan tykkää siitä, että teidän ikkuna alla tullaan. Ensinnäkin pitää kovaa ääntä ja sitten se, että pölyttämään tonne ikkunoihin hiekkaa ja pölyä. Niin pöly nyt lentää tällä kohtaa vaikka muutenkin, mutta se, että siellä on jälkiä jo, että siellä on käyty niinku ruopimassa. Lisää tulee väkeä. No jää. Joo. Että mulla ei ole montaa vaihtoehtoa, jos ei niinku uskota. Joo. Kevät tulee taas. Muille tässä jo sanoin, että mä en tykkää siitä, että tonne päin niin ajellaan ja pidetään kovaa ääntä, kun mä asun tuolla päässä tällä hetkellä. Mutta tästä tonne päin saatte tehdä ihan mitä tykkää. Joo, tonne päin. Joo, siellä on jälkiä jo, mutta sanokaa kavereille